No joo, terve kaikille ja tervetuloa taas tänne Kupla-projektin pariin. Ollaan taas saatu jonkun verran edistymään. Vaikkakin vähän tulee nyt sellainen epämääräiseen tahtiin näitä videoita, niin nyt on taas ollut vähän semmonen aktiivisempi viikonloppu ja ollaan saatu jonkun verran tuossa tehtyä hommia. Mun pikkuveli on ollut aika lailla koko ajan kaverina tässä ja ollaan saatu ihan hyvin edistymään ja on uusia osia tullut aika paljon ja ollaan päästy niputtamaan. Mutta tänään tultiin katsomaan varmaan tätä Kupla-projektia, niin pidemmittä puheista mennään katsomaan mitä nyt on saatu tehtyä ja mihinkä pisteeseen ollaan päästy. No niin, eli tämän päivän arpeetina olisi nyt sitten lähteä vähän hiekkapuhaltamaan näitä viimeisiä osia, että saadaan niihin jonkinlaista maalia päälle ja sitten päästään aloittelemaan kasaushommaa. Mutta mulla on nyt sellainen tilanne, että tuossa oman kompuran kanssa on pikkusen ongelmia. Niin me haettiin tää hiekkapuhalluskaappi justiin, niin lähdetään tästä tonne kaverin työt tuohon naapuriin. Sillä on kunnon kompressori siellä, niin mennään täksi päiväksi puhaltamaan sinne sitten osia. Lastataan tarvittavat hilppeet kyytiin vaan. Mennään sitten katsomaan, että onko se Hannes hereillä. Tähän aikaan aamusta nyt pitää olla jo. No niin, meillä on romu kyytissä, niin voidaan lähteä kattelemaan.
koska sehän on aina hirveän hauskaa katella, että mitä sitä on tullut ostettua, kun on uusia osia, niin käydäänpäs läpi. Elikkä jarruputkisarja. Sitten meillä on takapäähän jousitukseen sisemmät puslat molemmin puoli. Sitten täällä on ulommat puslat. Molemmin puoli uudet hupit noille takajousilatoille. Vanhat oli sen verran huonot, että heitetään helvettiin. Alapalloille uudet kumit, koska nivelet on ehjät, laitetaan niihin vaan rasvanipat. Yläpalloille uudet kumit. Sitten on etuvarsien rasvatiivisteet. Stefat miksikä haluaa sanoa. Siellä on käsijarru vaijerin kiinnikkeet molemmin puoli. Jarruletkujen ja putkien kiinnikkeet. Jarruputkien läpivientikumit. Etuvakaajan tanko kiinnikkeet ja puslat. Vetarien suojakummit. Jarrukenkien asennussarjaa toiseen päähän. Sitten on vähän noita nivelien kummia. Jarruletkut, kun nyt eteen vai ei kun nämä on taakse. Siinä on eteen. Jarrukumirasvaa noiden takapään puslien asennukseen. Sitten täällä on jarrusylinterit. Löytyy. Noit on 2. Oletettavasti eteen. Ja vastaavasti 2 taakse. Ja jarrukenkäsarjat eteen ja taakse. Onhan siinä taas malikkaa. Osat on saatu hiekkapuhallettua. Mitä nyt meillä oli palikoita tossa. Pitäis heittää niihin vähän maalia suojaksi. Tai putsailla ja laittaa vähän maalia ja sit lähdetään kasailemaan.
tajuttiin, että sillai hölmösti tehtiin, että laitettiin samaan asentoon vetarin kummikko, missä ne oli, eli ylöspäin, eli aivan väärin. Jouduttiin ne vielä kääntämään ne, mutta nyt ne söjöttää oikeaan asentoon, että ei tosiaan ylöspäin sitä saumaa niin kuin tuossa äsken ruuvattiin, mutta ne on käännetty nyt kumminkin. Iskarikin meiltä löytyy täältä uudet vanhaa tuotantoa, niin pistetään niitä seuraavaksi sinne vähän hollille, niin saadaan väriä siihen. Väriä siihen touhuun. Siellä on vielä etuiskarikki tuolla paketissa. Lähdetään siitä seuraavaksi. Tännekin nyt uudet rasvanipakot.
siinä oli sellainen pätkä. On saatu siis aika paljon nyt sitten semmoista näkyvää edistymistä, kun on päästy kasailemaan, että kun tuossa on ollut välillä vähän semmoista, ettei niinkään tuu sitä semmoista näkyvää etenemistä ja vähän ollut ehkä jopa tylsää videoa. Mutta tässä nyt oli jo aika paljon sitten sitä semmoista kasaamispuolta ja seuraavassa videossa päästään tekemään noita jarruja. Tuossa on jarruputket ja kaikki oli tosiaan valmiina ja sillä lailla muuten olisi nuo jarruosakki, mutta mä sain vasta tänään nuo jarrukilvet tonne eteen. Nuo oli niin huonot nuo, mitkä tässä on ollut, että piti kaivella tosiaan sieltä toisen kuplan osien seasta niitä ja meidän isä toi ne tänään justi, että mä en oo päässyt niitä vielä puhaltamaan, mutta pitää ensi viikon aikana käydä hiekkapuhaltamassa ne. Ja sitten pääsee niitäkin tosiaan kasailemaan ja pääsee etenemään sillä lailla, että sittenhän se periaatteessa kun saadaan ne jarrut laitettua, niin sitten tää on niinku valmis laskettavaksi pyörilleensä, että tuonne nyt pitää jonkun sortin kiveiskumassa systeemit heittää tuonne pohjaan vielä, niin ei ainakaan sitten kolhiinnu heti puhki. Toki tuo on niin paksu tuo epoksikin tossa, ettei se nyt puhki kulu, mutta hyvä se on suojaksi laittaa kumminkin, vaikka siitä nyt kesäauto tuleekin, millä muutama 10 päivää ajetaan vuodessa, niin tehdään niin, että siitä ei tarvitse tehdä sitten uudestaan. Mutta kiva kun kävit katsomassa ja jos tykkäsit, niin pistä tykkäysnappia ja kommenttia ja mitä nyt ikinä vaan ja ehdottomasti jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen ja lähdet seuraamaan tätä projektin etenemistä vielä tästä eteenpäinkin ja kyllä me nyt yritetään edelleen pitää tavoitteena, että ensi kesänä tällä autolla ajetaan.